Barcelona away from Milan, Abu Dhabi, Osimoska, Sextonia, the Madonas, Kupinen, Rio, Astoria, Mediatoista, Jordan, Kukenrikla, Seitsemäntoista, Jordan, Patrick Alaharjola, 23, Kupinen, Joni Mäkelä, 26, Chuseks, Johannes Nissinen ja 29, Julio, Mikko Pitkänen. Päävalmentaja Chef Renner Jani Honkalaara. Interin vaihtopenkillä Inka Sabikaren, 13 Retton Aati Marttinen, 11 Elva Albion Ademi, 16 Sexton Kalle Kauppi, 17 Shorton Kehinmon Milo, 22 Kulko Arttu Hoskonen, 29 Jumio Henry Lehtonen Alfons Hawkins ja 99 Jumio Jansi Kutsi keskusautohallin.
Szymonowski. Thank you.
15 minuuttia pelattu, tilanteet Veikkausliigan muissa otteluissa. Sellinen video pelviga Veikkausliigan matchena, että den första kvarten PSM:n FC Lahti 0-1, 0-1, JJK, HJK 0-0, 0-0. Thank you.
Sí. Thank you.
Kuopion palloseuran ensimmäinen kulmapotku, toista Hörnäinen, Solomon Tuo. Legal.